Miten koulutusjohdon tulisi johtaa digitalisaatiota omassa organisaatiossaan? Digitalisaation johtaminen ei juuri poikkea muusta johtamistyöstä, mutta näkökulmana on digitalisaatio. Digitalisaation johtaminen tarkoittaa organisaation digitaalisen transformaation strategista johtamista. Se kattaa teknologian, ihmisten ja prosessien integroinnin, jonka tuloksena organisaatio voi tehokkaasti parantaa toimintojaan, palveluitaan ja asiakaskokemusta. Tämän videon tarkoituksena on tarjota sinulle ideoita siihen, miten voit kehittää omaa ja organisaatiosi johtamisosaamista digitalisaation johtamisessa. Ymmärrä digitalisaation merkitys. Johtajan tulisi perehtyä syvällisesti digitalisaation käsitteisiin ja merkitykseen organisaationsa strategiassa ja kilpailukyvyssä. Tämä edellyttää ymmärrystä siitä, miten digitalisaatio voi muuttaa koulutuksen toteuttamista ja toimintamalleja, asiakaskäyttäytymistä, työtapoja ja markkinointia. Johtajan tulisi myös tunnistaa digitalisaation vaikutukset organisaation turvallisuuteen, sisäisiin prosesseihin, tehokkuuteen, tuottavuuteen ja oppimiseen. Ole kiinnostunut, ota selvää, hanki osaamista. Johtajan tulisi omaksua aktiivinen rooli teknologisten trendien seuraamisessa ja uusien innovaatioiden tunnistamisessa. Lisäksi johtajan on varmistettava, että organisaation henkilöstöllä on tarvittava osaaminen ja koulutus digitalisaation edellyttämien työkalujen ja teknologioiden käytössä. Johtajan tulee kannustaa tiimiä jatkuvaan oppimiseen ja tarjota mahdollisuuksia koulutukseen ja kehittymiseen. Johtajan tulee myös ymmärtää, että osaamista voi hankkia myös yhteistyön ja verkostojen rakentamisen avulla. Tärkeää on kyky tehdä verkostoyhteistyötä ja rakentaa kumppanuuksia. Toimi muutosjohtajana. Johtajan rooli muutosjohtamisessa korostuu digitalisaation toteuttamisessa. Johtajan tulee luoda selkeä näkemys digitalisaation tavoitteista ja etenemissuunnitelmasta sekä viestiä ne organisaation jäsenille. Johtajan on kyettävä luomaan motivaatiota ja sitoutumista digitalisaation muutokseen, hallitsemaan mahdollisia vastauksia ja konflikteja sekä tarjoamaan tukea ja resursseja muutoksen onnistumiseksi. Korosta strategista yhteyttä. Johtajan tulee ymmärtää, miten digitalisaatio voi tukea ja vahvistaa organisaation strategisia tavoitteita. Johtajan tehtävänä on varmistaa, että digitalisaation kehitys on sisällytetty organisaation kokonaisstrategiaan sekä digitalisaation mahdollisuudet ja haasteet on otettu huomioon strategisia päätöksiä tehtäessä. Johtajan tulisi myös olla aktiivisesti mukana digitaalisen transformaation suunnittelussa ja päätöksenteossa. Johda tiedolla. Johtajan tulisi olla tietoinen data-analytiikan roolista digitalisaatiossa ja tiedolla johtamisessa. Johtajan tulee ymmärtää, miten dataa kerätään, analysoidaan ja hyödynnetään päätöksenteossa ja organisaation toiminnan parantamisessa. Johtajan tulee tukea datalähtöistä päätöksentekoa ja varmistaa, että organisaatiossa on tarvittavat resurssit ja osaaminen datan keräämiseen, analysointiin ja tulkintaan. Lisäksi johtajan tulee edistää kulttuuria, jossa datan merkitys ymmärretään ja sen hyödyntämistä pidetään tärkeänä osana päätöksentekoprosessia. Opiskelijat ja asiakkaat määrittelevät prioriteettisi. Johtajan tulee katsoa koulutustoimintaa asiakaslähtöisesti ja ymmärtää digitaalisten työkalujen ja strategioiden merkitys opiskelija- ja asiakaskokemuksen parantamisessa. Johtajan tulisi varmistaa, että organisaatiossa käytetään asiakaslähtöisiä digitaalisia ratkaisuja, kuten verkkokursseja, hybridimalleja, simulointia, virtuaalitodellisuutta, verkkosivustoja, mobiilisovelluksia, sosiaalisen median kanavia ja muita digitaalisia välineitä tarvelähtöisesti. Johtajan on luotava olosuhteet, jossa kehitetään uusia digitaalisia innovaatioita ja kokeillaan uusia lähestymistapoja asiakkaiden tarpeisiin vastaamiseksi.
Johtajan tulee huolehtia, että digitalisaation tavoitteet muodostuvat asiakastarpeista. Tämä voi sisältää esimerkiksi asiakaspalautteen systemaattisen keräämisen, asiakasdataan perustuvan personoinnin ja räätälöinnin sekä asiakaskokemuksen jatkuvan seurannan ja parantamisen. Varmista kokeilukulttuuri. Johtajan tulee luoda innostava ja kannustava ilmapiiri, jossa sallitaan ja rohkaistaan luovuuteen, innovaatioihin ja kokeilemiseen. Johtajan tulee tukea uusien ideoiden esiintuloa, tarjota resursseja innovaatioiden kehittämiseen sekä edistää avointa ja joustavaa ilmapiiriä, jossa virheet nähdään oppimiskokemuksina. Johtajan tulisi myös luoda rakenteita, verkostoja, kumppanuuksia ja prosesseja, jotka tukevat innovaatioiden kehittämistä ja testaamista esimerkiksi osana kokeiluprojekteja. Huolehdi turvallisuudesta ja eettisyydestä. Johtajan on oltava tietoinen digitaalisen toimintaympäristöön liittyvistä riskeistä, kuten tietoturvaan ja yksityisyyden suojan mahdollisista uhkista. Hänellä on velvollisuus varmistaa, että organisaatiossa noudatetaan asianmukaisia turvallisuuskäytäntöjä ja prosesseja näiden riskien hallitsemiseksi. Johtajan tulee myös edistää eettistä toimintaa digitaalisessa ympäristössä ja varmistaa, että organisaatio toimii vastuullisesti ja noudattaa soveltuvia sääntelyjä ja eettisiä ohjeistuksia. Johtajan rooli on luoda tietoisuutta turvallisuus- ja eettisyyskysymyksistä sekä tarjota ohjeistusta ja koulutusta henkilöstölle. Ennakoi. Johtajan tulee olla utelias, tulevaisuuteen suuntautunut ja kykenevä ennakoimaan digitalisaatioon liittyviä muutoksia ja haasteita. Tämä sisältää uusien teknologioiden ja markkinatrendien seuraamisen, kilpailijoiden analysoinnin sekä laajempien yhteiskunnallisten ja globaalien kehityskulkujen ymmärtämisen. Johtajan tulee kyseenalaistaa vallitsevia toimintatapoja ja olla valmis sopeutumaan nopeasti muuttuviin olosuhteisiin. Johtajan tulisi osata analysoida tulevia muutoksia ja niiden vaikutuksia organisaation toimintaan ja valmistautua niihin ennakoivasti. Tämä voi sisältää esimerkiksi teknologisten skenaarioiden laatimista, strategista suunnittelua ja resurssien kohdentamista tuleviin tarpeisiin. Johtajan tulee myös rohkaista organisaatiotaan olemaan ketterä ja joustava digitalisaatiomuutosten edessä ja luomaan kulttuurin, joka kannustaa jatkuvaan oppimiseen, sopeutumiseen ja innovatiivisuuteen.